Hyvää huomenta. Pörssit globaalisti pienellä punaisella pitkän rallattelun jälkeen. Trump uhkasi Eurooppaa uusilla tulleilla, vaikka näiden mittakaava onkin pieni verrattuna. Kiinan kanssa käytävään kauppasotaan, niin hieman tunnelmahan tämä markkinoilla kuitenkin yhtä kaikki jähdyttää. IMF leikkasi jälleen maailmantalouden ja erityisesti euroalueen kasvuennusteita, vaikka puhutaankin muutamien tota, prosentin osia leikkauksista, niin näillä on kuitenkin iso merkitys, koska markkina, kuten hyvin tiedätte, niin elää lähes täysin tulevaisuuden kasvuodotuksista ja pienetkin viilaukset alaspäin voi vaikuttaa isollakin vivulla joillekin sektoreihin tai johonkin yhtiöihin. IMFn osumatarkkuus on ollut, mitä se keskimäärin markkinan makroennustamisessa on Bloombergin mukaan, eli siis suhteellisen heikko, mutta kuitenkin lähes kaikki maailmassa seuraa näitä ennusteita, niin siinä mielessä teidänkin hyvä olla niistä ainakin tietoinen. Italia virtailee suoranaisen taantuman kanssa samalla kuin maan hallitus, joka on kovin innokas pitämään yllä kulukuria ja IMF liputtikin maan yhdeksi riskin lähteeksi Brexitin ja kauppasodan rinnalla. Pieni katsaus tuloskauteen Yhdysvaltoihin, jos mietitte minkä takia puhutaan tästä, vaikka me osataan tietysti tässä Suomessa, johon ison maailman asiat ei niin vaikuta, niin Yhdysvaltojen pörssi ja pääomamarkkina maailman syvin, maailman isoin. Se sentimentti siellä vaikuttaa koko muuhun maailmaan ja käytännössä muut pörssit vähän seuraa sitä, mitä SP500 aina edellä. Kannattaa olla ainakin pintapuolisesti tietoinen siitä, mitä rapakon takana tapahtuu. Kokonaisuudessa analyytikkojen odotukset ensimmäisen kvartaalin osalta ovat laskeneet melko reippaasti 7 prosenttia kevään aikana viimeksi yhtä paljon laskettu muutama vuosi sitten takaperin. Kääntäen tietysti rima on nyt helpompi ylittää, eli kun aina ihmettelette, miksi Yhdysvalloissa kaikki tulokset menee analyytikoiden odotusten yli tai enemmistö niistä, niin tota, tässä syöt usein niitä lasketaan ennen tuloskautta. SP500 indeksi on tullut vuoden alusta ylös jo 15 prosenttia, vähän enemmän kuin Helsingin pörssi ja itse asiassa jälleen kerran kalliihkoilla tai ainakin yli neutraalin tason samaan aikaan pörssihän on, tai pörssi on noussut samaan aikaan kuin tulosennusteet on itse asiassa laskeneet lähivuosille, voisi sanoa, että jälleen kerran tylsähkön kalliilta näyttää. Että se Instagramista tästä aiheesta puhuin ja kysyin ihmisiltä, että onko tunnelma teille euforinen vai tylsä sen johdosta, että teillä ei ole mitään ostettavaa. Että meni aika tasan jakautuna nämä vastaukset. Kommentoikaa ihme alle, mikä fiilis teillä hetkellä markkinasta. Tänään alkaa Viafinin seuranta. Indelesille käykää lukea laajaraportti indeles.fi. Puhutaan aiheesta lisää myös aamukatsauslivessä. Tässä seuraavaksi Analytikon kommentit Telenorin DNA-kaupasta. Täytyy Essaan, niin tämä laukaisee julkisen ostotarjouksen ö, kaikista DNA-osakkeista. DNA ei ole meidän seurannassa tällä hetkellä, mutta miten niinku Tämä kauppa toteutuessaan sit vaikuttaisi Teliaan ja Elisaan, niin lyhyellä aikavälillä ei varmasti äh, suuremmin, mutta toteutuessaan niin, äh, DNA saa enemmän resursseja ja la laajemman palvelutarjonnan äh, käyttöönsä, jolloin voi od tai olettaa, että, että keskipitkällä aikavälillä ehkä tämä kilpailu entisestään. Aamerissa tänään myös Nokia renkaat. Hyvää päivänjatkoa kaikille tässä vaiheessa.